MC Reachin studioon on tänään tullut Reunasen Kalle Efektosta. Ja Kallen tapasin varmaan pari kuukautta sitten. Sä pidit luentoa ja mä olin yleisössä. Ja niin siinä luennossa sä montaakin kirjaa halasit ja tavallaan löysit sieltä hyviä juttuja. Ja mä uskalsin tulla sun luo sitten luennon jälkeen ja sanoa, että mulla on tämmöinen MC Reach, että ootko lukenut yhden sellaisen kirjan, tai olisiko noista kirjoista joku, joka olisi niin mielenkiintoinen, että tulisit siitä lukukokemuksesta meille kertomaan ja jakamaan. Ja sä sanot, että oota hetki, ja meni tovi, ja sit sä tulit ja paukautit sen, että se kirja voisi olla Robert B. Gialdinin, siis tohtorismies, selvästi PhD. No. Ja meidän kesken tämä kirja on Influence, mutta pitkä nimi on The Psychology Influence of Persuasion. Tai mä en tiedä, miten päin tämä nyt oikeastaan meni. The Psychology of Persuasion Influence. Tämähän on jees-kirja, eikö niin? Kyllä. Tämä opettaa varmaan siis persuasion ja influence, niin nämä on suomen kielellä sitten jotain niin, vaikuttamista. Suostuttelua, ehkä jopa semmoinen vähän negatiivinen sävy, semmoinen menee ehkä tuonne manipuloinnin tontille. Että menee vähän sinne psykologian puolelle. Ehdottomasti, mutta hyvää niin kuin myynnin psykologian ja sitä, peruslukemista. Sehän on sun niin kuin päähomma, eikö niin, auttaa ihmisiä myymään enemmän ehkä, mutta tehokkaammin, mikä kyllä nyt sitten oikea termi siinäkin. Että niin, tai ehkä vielä jotenkin, että mitähän se myynti nyt sitten on. Että niin, tämä kirjavalinta itse asiassa oli niin aika haastava homma, kun on niin monta hyvää kirjaa ja on niin kuin vaikea laittaa ehkä järjestykseen, että mikä on. Mutta tämä on semmoinen, joka on jäänyt niin kuin mieleen soimaan ja monesti on tullut niin kuin referoineeksi siitä jotain sellaisia kohtia. Ja nyt kun myynti ei ole mun mielestä asiakkaan kusettamista, eikä millään muotoa niin kuin väkisin ostamaan saattamista, niin sitä kautta tämä kirja, joka puhuu paljon siitä, että miten ihmisiin vaikutetaan ja miten heitä suositellaan, niin se herättää vähän ristiriitaisia tunteita, että onko tämä nyt sitten ihan ok. Hyvä myynti on mun mielestä asiakkaan auttamista ja asiakkaan tilanteen ymmärtämistä, jonkinlaista arvon tuottamista, ja kuitenkin täällä on paljon keinoja, joissa voidaan niin kuin tavallaan ottaa se valta siitä arvon ymmärtämisestä niin tavallaan asiakkaasta ehkä myyjälle tai itselle, ja se on vähän jossain määrin joku pelottava ajatus, että onko se suotavaa tai eettisesti oikein. Eikö tämä kirja nyt, niin jos mä olen lukenut tämän kauan sitten, tämä löytyi mun omastakin kirjastosta, niin tämähän on kirja, joka tarjoilee sen kuutena palasena. Kyllä. Ja ne kuusi asiaa on semmoisia, vähintään kun tämän kirjan lukee, niin ne on tietysti niin kuin kappaleita tässä kirjassa, että sieltä sen saa niin kuin mukaansa, mutta emme nyt välttämättä niitä kaikkia kuutta ruveta tässä, annetaan vain tiiserinä, että täältä löytyy kuusi, mutta mitä sä niin kuin nostasit tästä kirjasta tavallaan semmoisena niin kuin quick winneinä tai low hanging fruitteina niin kuin esille, että millä se ihminen tavallaan, tämä persuasion tai influence nyt sitten saadaan aikaan? Mun mielestä se kirja niin kuin kannattaa lukea kokonaan ehdottomasti ja niin kuin tavallaan oivaltaa se, että se homma clue on se, että ihmiset toimii aika monesti hyvin samalla lailla kuin eläimet toimii, että me niin kuin oikaistaan. Mm-hmm. Ja ehkä se yksi oivallus tässä kirjassa on se, että meillä on paljon semmoisia mekanismeja, että me ei juurikaan ajatella, vaan me toimitaan. Ja nyt ne, jotka ymmärtää sitten, että mikä saa ihmisen toimimaan tietyllä tavalla. Ja sitten toisinpäin tietenkin ymmärtää, että miten myöskin sellaista kenties voi suojautua, ja sitten ymmärtää, että mikä sen vaikutus ylipäätään voisi niin kuin myyntityössä olla, niin se on niin kuin se eka iso oivallus. Mutta tietenkin jokainen niistä kappaleista, jotka on jokainen aika pitkiä kappaleita, että siinä ei ole se kuusi kappaletta, niin antaa niin kuin mielenkiintoisen näkökulman siitä, että miten ihmiset saattaa tämmöisen niin kuin automaattisesti toimia. Se on niin kuin valtavan hyvin avattu erilaisten tarinoiden ja taustatutkimusten kautta sitä, että saadaan niin kuin ihmiset tekemään niin kuin aika pöllöjäkin päätöksiä. Joo, ja ihan sinänsä tämä on jännä, että tämä on kirjoitettu 84. Aivan oikein. Tämä on silti vielä niin kuin ihan, no siis mulla on ainakin semmoinen kopio, joka on uusin painos 2007 vuodelta, että sillä tavalla tämä on muun muassa yksi kirja tuolla netissä jossain foorumissa, missä mäkin olen, niin siellä on kysytty ihmisiltä, että mikä on yksi sellainen bisneskirja, joka on jättänyt vaikutuksen. Joo. Niin tämä tulee aika monelta. Joo, en ihmettele yhtään kyllä. Että se, mun mielestä jokainen niistä herää, kun sitä vähän pohtii ja lukee niitä taustoja sieltä, niin herää kyllä henkin, että voi tunnistaa helposti itsensä, vaikka nyt esimerkiksi tämmöisen niin kuin
vastavuoroisuuden periaatteen noudattajana, että hyvin yksinkertaisestikin aina, että jos me saadaan favoreita, niin me mielellään niitä palautetaan. Mm. Ja ne tutkimukset, esimerkiksi mitä siinä oli kirjassa viitataan, niin kyllä avaa hyvin silmiä siihen, että näinhän me toimitaan. Tai toinen esimerkiksi tämmöinen harvinaisuuden periaate, niin. että heti jos se on niin kuin limited edition tai että niitä on vain 5 saatavilla tai että mä voin tehdä tämän tarjouksen sulle vaan tänään, no. niin se menettämisen pelko, niin kuin tuossa kirjassakin todetaan, että niin kuin ihmistä ohjaa paljon paremmin niin kuin se pelko siitä, että mä en saa jotain, kuin se, että mä saan, että vaikka ne on samanarvoisia, niin se menettämisen pelko on isompi driveri joo. ihmiselle. Ja jotenkin aika helppo tunnistaa itsensäkin siinä, että hitsi viekö, että tämä hinta on vaan tänään saatavilla, että tämä on niin pakko saada. Joo. Musta se yksi hauska esimerkki oli yhdestä jenkkiläisestä valokuvayhtiöstä, joka kuvaa lapsia. Ja sitten ne sanoo, että koska me ei voida tallentaa näitä kuvia, niin 20 tunnin päästä me joudutaan polttamaan nämä kuvat teidän pienokaisesta, joka on tämmöisen persuasion keinona, että niin kuin että kukapa haluaisi, että lapseni poltettaisiin. Ja monta muuta tämmöistä hyvää esimerkkiä, mutta mainio juttu. Ja toinen, mikä mun mielestä siinä oli tämä johdonmukaisuuden periaate, että siinä on jänniä tutkimuksia tehty, että jos sä oot niinku sainannut johonkin tämmöiseen adressiin nimesi, niin täysin niinku ei edes samaan aiheeseen liittyvä niinku paljon isompi pyyntö, eli tehdään ensin pieni pyyntö ja sitten saavutetaan se, ja sitten mennäänkin paljon isompaa. Hmm. Näyttäisi toimimaan kuitenkin niinku ihmisessä, ne niinku toimii johdonmukaisesti, että ensin esimerkiksi tämmöinen, että pyydät, että saanko laittaa pienen 3x3 tuumaa kyltin sun nurtsilles, jos lukee, että pidä Kalifornia siistinä tai jotain tämän tyyppistä. Ja 2 viikon päästä tulee kaveri, joka pyytää, että saanko mä panna sinne semmoisen niin kuin valtavan billboardin, jossa lukee, että ajan varovasti sun pihalles. Niin iso osa ihmisiä, jotka oli siihen ensimmäiseen pyyntöön suostuneet, niin suostui sitten siihen toiseenkin, joka oli niin kuin ihan niin kuin järjettömän iso ja suorastaan ruma. Ja tällaisia löytyy paljon ja aika mielenkiintoinen ihmisen tapakin. On. Ja tavallaan kun tämän on kirjoittanut sitten kuitenkin niin kuin psykologi, aivan. niin tavallaan me mennään sinne niin kuin korvien väliin. Ja siinä mielessä tämä oli, niin kuin, tämä oli jännä luettava. Mäkin muistan, kun mä tämän olen lukenut, niin tavallaan se huomasi, että hitsi, että noinhan toi on. Kyllä. Että kun mä oon kerran sanonut tuohon noin, että mä tuun, niin tavallaan sitten se jees on tavallaan vastaus siihen, että hitto, että mähän sitten niin kuin totean, että vaikka ulkona kaistaa aurinko, niin mä meen. Kyllä. Mä oon luvannut mennä, mä oon antanut sen pienen joo. tavallaan commitmentin siitä. Aivan. Ja mä voisin kuvitella, että kun sä myynnin konsulttina niin kuin viet ihmisiä näille poluille, niin täältä löytyy niillekin paljon asioita. Joo, ja sitten totta kai ei pelkästään myynnissä, mutta tietenkin jokainen ihan kuluttajana ja sitten myöskin niin kun olisitte töissä työkseen ostajana tai muuten, niin olisi ehkä hyvä tunnistaa ne mekanismit, joilla meitä ohjataan, että on aika pelottavaa, että me niin kuin aika helposti mennään tämmöisiin automaattisiin ilkeisiin ja eleisiin sitten mukaan. Että näitähän on vastaavia kirjoja, mun mielestä se moderni versio tästä on muistaakseni ainakin ihan äskettäin on kirjoitettu semmoinen kirja kuin Getting to Yes. Joo. Ihan sama, että tämä ei vaan tää niinku puhuu psykologiasta. Tämä on niinku vähän tämmöinen niinku perinteinen kirja. Kyllä, joo, ja muun muassa psykologia itsessään niinku se on niinku paljon tutkimusta, joka kertoo näistä meidän käyttäytymismalleista ja muista, että Getting to Yes on vielä niinku tämmöinen vielä rationaalisempi joo. kirja, että siinä tämä Harvard Negotiation Projectin pohjalta tullut teos, jossa niin kuin käydään, että miten hyvän neuvottelu ja minkälaiset on niin fair basis ja muut, johon niin kuin helppo suostua. Mutta tässä tämä menee vähän syvemmälle, mutta niin kuin ehdottomasti niin kuin must read kaikille sellaisia, jotka on niin kuin kiinnostunut siitä, mitä myynnin psykologiassa oikeasti. Joo, se on jännä nähdä, että nyt kun kuitenkin maailmassa julkaistaan varmaan 20 000 bisneskirjaa vuosittain, niin monikohan niistä pääsee tällaiseksi klassikoksi, että 20 vuoden kuluttua joku vastaava kybernetissä oleva blogi sitten niin kuin niistä juttelee, mutta hei, upeeta kun bongasit tämän kirjan ja upeeta kun pääsit tänne tulemaan ja mun mielestä tämä kuvastaa vaan sitä, että sittenkin niin kuin tämäkin kirja oli onnistunut sitten siinä persuasionissa niin kuin sun suuntaan, että se oli jättänyt jonkun pienen jäljen sun aivosopukkoihin, että tästä voi ammentaa ja sun kirja on selvästi niin kuin paljon enemmän luettu kuin mun kirja, eli mä uskon, että me voidaan molemmat ohjata ilomielin ihmisiä kirjan, joka varmaan niin kuin googlaamalla influence-kirja ja Cialdini, niin sieltä se löytyy ja tosiaan 84 eka kerran kirjoitettu
ja Harper Collins Publishing Housing julkaisema Influence, When the Science is Available, Why Use Anything Else, sanotaan täällä. Joo, ja ehkä katsoa oikeasti, tänään menin vasta ekan kerran katsoa, niin siellä on web-osoite kirjan takaskannessa influenceatwork.com. Niin tämä kaveri itse on videolla sitten esiintyy siinä ja oli vähän semmoinen niin kuin jopa saarna ja eilen vähän pelottava video. Mutta hyvä kirja, kannattaa kyllä mun mielestä lukea ehdottomasti. Okei, kiitoksia Kalle. Kiitoksia, että sain tulla. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.